No niin, se on siis Ankkarokki viikonloppu käynnistynyt lauantai-aamupäivää elellään ja otettiin sitten tämä festarijuna niin sanotusti tuonne paikoille ja mut pojat, eli siellä löytyy Vallu ja Harto ja Matu paikalta, niin menivät autoilla, laittavat minut tänne Blackpeten kanssa junailemaan. Mutta itse asiassa aika hyvä miellyttävä se, että on aika potentiaalista festarikansaa ja laulavat jo taustalla ja katsotaan mikä meininki. Ja niin, en tiedä. Mitä sitten tämä tulee taas lupaamaan sen kuuluisan legendaarisen päkkäritarjoilun ansiosta, niin katsotaan mihin me pystytään tänä vuonna. Siinä on mikä työmiehen vako. Rokkityöläinen Suho Superstar. Käydään kysyä mieheltä mietteitä. Päivää Suho, mitä kuuluu? 8 plus. 8 plus, eli mitä vielä puuttuu 10? Motorhead. Mulla menee 12. Joo, varmaan sit se nousee sit sen mukaan tai jotain tommoista. Meneekö mittarit rikki? En mä usko. Onko joutunut käydä ulkomaillakin pyörähtämään? Joutunut vähän käymään. Missä päin? Se ei kyllä tavallaan kuulu sulle, mutta Se kuuluu meidän katsojille, koska he haluavat matkustaa samoissa paikoissa kuin Superstar. Aivan totta. Joo, me käytiin Pariisissa ja sit vähän Saksassa ja vähän Tanskassa ja... Otto hei! Mitä jäbä? Terve. Miltä se Ankkarokki tuntuu? No taas nyt odotellaan vähän noita isompia potkuja, jotka tulee tuossa vähän myöhemmin. Uskotko Ankkarokin onnistuvan tänäkin vuonna? Kyllähän tää on semmonen pysyvä instituutio. Tää onnistuu aina hyvin. Tuntuu, että väkimäärät vaan lisääntyy. Miksei tää onnistuisi? Sääkin suosii toistaiseksi. Jonna Tervomaa minun haastattelussani ja tänä kyseisenä Ankkarokki viikonloppuna Ilta-Sanomien on lausunut, että ketä eniten odotan, se on Jonna Tervomaa. Ja äsken kun soitit Jonna, niin backstage on noin lavalta noin 7,38 metriä ja Flameheart ja pojat pongasivat tämän Ilta-Sanoman haastattelun, että lukivat sieltä, että eniten odotan sinua. Ja tulivat vittuilemaan minulle niin sanotusti, että miksi istut täällä juoden kaljaa, koska Jonna soittaa tuolla ja sanoo, että Jonna on minun mielestäni paras, mutta mitä mieltä sä siitä, onko mä oikeasti fani vai onko mä epäaito fani? No, faneja on niin monenlaisia. Et on sellaisia faneja, jotka tykkää yksin kotona kuunnella niitä levyjä ja sitten niinku tollanen festaridikkailu, kun on töissä ja kaikkea, niin se vaan niinku myrkyttää. Kyllä mä niinku sen ymmärrän. Mut periaatteessa kyllä sä vähän väärässä paikassa olit. Mutta toivon näkeväni sut kyllä eturivissä joskus. Se on se päivä, milloin en laita korkokenkiä jalkaan. Niin, nyt kun sä sanoit, niin eihän noilla voi sinne tulla. Kattokaa nytte. Se on hengenvaarallista ihan kaikille. Kautta aikojen sun pahin tai paras festari moka, jos ei ole moka, niin entäs poka? Siis kumman sä haluat? Kumman sä haluat mainita? Tai kummatkin? Sanotaanko, että mun paras festaripoka oli mun paras moka. Kerropa enemmän. En kerro. Onko meidän ikinä sanonut sulle, että sä oot tosi ihana ja mä tykkään sut tosi paljon? Et oo. Saisko pusu? Sais. Kiitos. Ole hyvä. Mikä on ollut sun elämäsi ensimmäinen festaripano ja missä ja minkälainen se pano oli?
Ei, mä en voi kertoa, ikävä kyllä. Nyt iskee sensuuri päälle, mä pahoittelen. Oletko ikinä saanut pesää niin sanotusti? Jätän kommentoimatta. Mut kerropa mulle, mikä on ollut sun festareiden koko elämäsi ensimmäinen ja pano? Festareiden eka Ja pano. missä? Milloin? Mä voisin veikkaa, että se on ollut Ruissalossa joskus aikoinaan. Siellä Ruisrokki oltiin tsiigaamassa. Siellä oli Red Hot Chili Peppers ja Flea veti silloin naamari päällä. Onko se Flea sun ensimmäinen pano? Ei Flea eikä pano. Mä olin varmaan joku Roden takana siellä siitä touhunut jotain tosi onneton, että Pippeli on ollut ton kokoinen noin. Minkä kokoista nykyään on? No sanotaan, että pari senttiä lisää. Kerro sun paras festaripano. Missä ja milloin? Sanotaan, että toissa vuonna täällä. Ja mulla oli kämppä just silloin duunattu ja päästiin sinne ja en täältä biletettiin ja ei vähän helvetistä ja sitten Estarin kautta jatkoille ja se oli ihan jees. Mikä sun festarikaartis elämässä aikana paras pano? Vaikeinen tässä vaiheessa. Niin, hän se on. Aa. Pojat pukkaa uutta levyä vai mitä? Ei tarvii esitellä. Mä veikkaan, että kaikki tietää ketä te ootte. Mitä sä luulen? Että ilmestyykö meidän levy ensi perjantaina vai ei? Kyllä se ilmestyy. Kyllä se ilmestyy. Toivotaan näin. Mä oon nähnyt itse ja pitänyt kädessäni sitä. Siellä oli jotain, mä käsitin, että videon kanssa oli jotain ihmeellistä hässäkään. Haluaisitko kertoa siitä jotain? Oli kuullut, että oli suunniteltu pitemmälle jotain. Niin, no kato, meillähän on ollut jo vuodesta 1993 levyn työnimi aina Musiikkia lehmeille ja tällä hetkellä se oli niinkin pitkälle. Tai me käytiin jo tsekkaa videon meistä Virosta. Helvetin hyvät paikat. Siellä piti olla 500 mustavalkoista lehmää. Ja meidän piti alun perin tehdä se biisi, joka olisi julkaistu kesäsinkuksi. Mut se biisi katos mystisesti studiosta Alfa Imun mukana. Se oli vitun hyvä hittibiisi, mutta se vaan katos mystisesti, jolloin sitä ei enää ollut olemassa. Jolloin kävi niin, että me jouduttiin feidään ja ajateltiin, että okei, tehdään sitä kun levy julkaistaan. Mutta sitten Prodigyn saatana vitun räkänokat ehti meitä ennen. Mitä nekin luulee olevansa? Niin mitä nekin saatana spedet oli kuullut jossain viidakkorumpu paukuttanut jossain Brittein saarella, niin totta kai niillä oli se lehmähomma ja sitten se jouduttiin tietenkin feidaan silleen, että se on tietenkin ei nyt kakkosena viitti kuitenkaan sama. Se on kuitenkin niin vaikka me oli hirveän eri lähestymistapa siihen juttuun, niin ei viittinyt tehdä sitten, koska mustavalkoinen lehmä, jos niitä on vitusti videossa, niin se on kuitenkin niinku, tiedätkö, aika silleen huono homma. Mut mustavalkoisia lehmiä on aika paljon keikkapaikalla. Et mä luulin, että kun mä kuulin sen biisin ekaa kertaa, niin et se niinku kertoisi jostain ihmistä jotain, olis vähän väärässä. Totta kai sä oot väärässä, mutta kyllä meidän kaikista lavan rekvisiitasta tulee olla hyvää lehmän nahkakuviota ja teepaito, jossa on erittäin kaunia ja ihastuttavia lehmiä. Että mä itse tutkin tuossa kevät-talvella tosi paljon internetsivuja ja mä löysin paljon suomalaisia lehmäsivuja. Ja niissä oli uskomattomia tarinoita niin kuin, siitä rakkaudesta, mitä suomalaiset ihmiset tuntee lehmiä kohtaan. Omia lehmiä kohtaan. Omia lehmiä kohtaan. Lehmä on kuitenkin suomalaisessa ei voi sanoa asumismuodossa, vaan käytännön päivittäiselämässä on ollut tärkein eläin aina. Se on tuonut maidon, kaikki maitotuotteet, lihan. Sitä on aina pidetty hyvänä ja useat lehmät on kuollut aina vanhuuteen. Että. Aivan kun mä kuuntelen tätä ihan eri korvalla, silleen, mä kuuntelen niinku lehmä, tiedätkö, vitun lehmä, korvalla tätä läppää, niin sitten tää kuulostaa niinku hauskat silleen, että ne on tuoneet maidon tänne ja pitäneet meitä hyvänä. Mut siinä ei oo mitään kaksaismerkitystä siinä jutussa. Sä oot ihan laulat ihan rakkaudesta lehmiä. No totta kai mä ymmärrän, että tommonen helsinkiläinen kaupunkikulttuuri tuo tommoista kyynisyyttä nostaa esille, mutta me ollaan vähän semmosia niinku muukalaisia Helsingissä. Voisi jopa lainaa Wilberin perikuntaa, että turkulaisia Helsingissä. Et me puhutaan lähinnä suomen kieltä. Toi oli vähän liikaa. Meipä lehmiä pidetään rakastavia olentoja. Hei, musiikillisia juttuja. 1/4 vaihtui bändissä. Vaikuttaako se oikeesti? Koska mä voisin kuvitella, että se vaikuttaa. Ei se vaikuta mihinkään. Kyllä se vaikuttaa. Ei se vaikuttakaan mikään, mutta sä näit Ruisrockin keikan.
niin edelliselle kokoonpanolle me oltaisiin ikinä voitu heittää semmoista keikkaa kuin Ruisrockissa oli. Se oli aika menevä. Niin. Pointti on